Tampereen Käpylä on idyllinen, puutalovaltainen kaupunginosa, mutta juuri nyt täällä eletään kauhun sekaisissa tunnelmissa. Vihainen varis on viime viikkoina hyökännyt ainakin kahden ulkoilijan kimppuun ja seurannut näitä pitkän matkaa aggressiivisesti repien ja riuhtoin. Mennään katsomaan, onko varis vielä tuolla ja aiheuttaako se vaaraa ihmisille. Näiden rappusten yläpäässä varis hyökkäsi paha-aavistamattoman koiran ulkoiluttajan kimppuun viime viikolla. Keskellä tietä oli variksen poikanen ja ilmeisesti varis tai varikset ajattelivat, että koiran ulkoiluttaja jollakin tapaa uhkasi tätä poikasta. Koiranomistaja joutui pakenemaan tästä noin kilometrin matkan tuonne valintatalolle asti. Nyt täytyy suorittaa hiukan varotoimenpiteitä, eli laitan päähäni pyöräilykypärän. Siltä varalta, että varis hyökkää ja minulla on lisäksi suojalasit, jotta se ei pääse nokkimaan silmämuniani, kuten Hitchcockin Linnut elokuvassa kävi. No niin, mennään tuonne pääkallon paikalle. Varista ei näy, mutta tunnelma on jotenkin painostava. Ikään kuin emme olisi täällä yksin. Ikään kuin meitä tarkkailtaisiin. Täältä mäen huipulta löytyy kuitenkin koiranomistaja Ella Rimpelä, jolla on omakohtaista kokemusta vihaisesta variksesta. Mitenkä tämä hyökkäys tapahtui? No siis mä kävelin tästä koiran kanssa, olin menossa kotiin ja sit yhtäkkiä se vaan tuli takapäin silleen ihan kohti mun koiraa, niin kuin syöksy alaspäin. Ja mun koira sit pelästyi sitä ja haukkui sille, mutta onneksi se sit lähti meneen siitä. Tuliko mitään vammoja koiralle? No ei, ei se ehtinyt sille osua siihen. Ja tämä tapahtui siis toissapäivänä? Joo. Miten, minkälainen tilanne oli itsellesi? No siis totta kai mä nyt pelästyin, kun ei ne yleensä tuu silleen ne linnut niin kuin alas, kun se tuli tuosta mun olkapään yli. Että niin kuin on sen aika epätavallista käytöstä linnulle mun mielestä. Tuliko sulle mitään käsitystä, mistä se voisi johtua? Ei, en mä tullut silleen ajatelleeksi sitä siinä kohtaa. Koira ei lähtenyt mitenkään jahtaamaan? No se yritti, mutta mulla on tää, niin sit mä... Ei se päässyt hirveän pitkälle perään. Selvä, kiitoksia. Nyt variksia on meidän yläpuolella. Kolme kappaletta kaartelee tossa ja huutaa kovasti. Onko niitä peräti neljä? Kolme ainakin. No niin, nyt siellä... Siellä ne liitelee. Joo, kyllä niitä on neljä tai viisi kappaletta. Tää on selvästi jonkinlainen varisten keskittymä tää paikka. No niin, kierros on tehty ja variksen hyökkäyksiltä vältyttiin tällä kertaa. Variksia kyllä nähtiin aika paljon, ne kaarteli tuossa meidän yläpuolella ja ilkkuivat, raakkuivat meille ja tuolta myös puun oksien seasta vähän väijyivät meitä, mutta yksikään näistä variksista ei kuitenkaan uskaltanut hyökätä kimppuun. Ehkä näyttää siltä, että pahin vaara alkaa olla tältä kesältä ohitse ja täällä Käpylässä uskaltaa kyllä liikkua ihan turvallisin mielin ilman kypärääkin, mutta tietysti tervettä maalaisjärkeä kannattaa noudattaa ja vähän katsella ympärilleen, näkyykö siellä epäilyttäviä variksia.